Jyväskyläinen pelaali alaspäin, nyt tulee veto, ei osuta siihen palloon, pyyhkäistään niin sanotusti pölyt päältä. Olipahan kaunis, Alpo Laitila virittää pyssyn tuosta 5 metristä ja 2-0-3 on pelattu. Joo, en tiedä, onko Hoppe ehtinyt patentoimaan. Oi! Ja juuri äsken mainitsemani tukkamalli, Kriesiitti siskee palloa verkon perukoille, 4.47 pelattu. Olipahan kaunista, oma niinku fashionista ajatuksesi tuosta komiasta keltaisesta viivasta. Erittäin tyylikkää. Ja sieltä saapuu maalintekijänä Toni Salminen. 1-2 lukemissa, 6.56 pelattu ja aika simppeli tilanne, mutta olipa väliin varjokumpu. Varjokumpu syöttö Laaksoselle. Lastikka tarjoile takatolpille niin kaunista maalia, että tähän olisi osunut minun mummonikin vai mitä joutuu. Vartijastaan syöttää Hämäläiselle. Hämäläinen kääntää laukauksen ja Hämäläinen kääntää laukauksen vedoksi asti. 18.02. Vähän näytti siltä, että lähteekö laukaus ollenkaan. Lähtee ja se yllättää tuolla. Siitä pelikatkosta emme vielä siirry eteenpäin. Aikilaa. Kyllä kova paikka ja Lastikka laittaa palloa pömpeliin. 10.03 pelattu. Toista erää. Ottelu hieman yli puolen välin ja 14 sekuntia ehtii kulua tuota Hoikkalan rangaistusta, kun Klassik siirtyy. Lastikka taas vapaana. Lastikka ampuu ja pallo seuraavan kerran verkon perukoilla. Ville Lastikka, kova meininki päällä tällä hetkellä. 10.34 pelattu ja Klassik 2-5 johtoasemaan. Ja täältä tulee vaparikuvio. Tai vaparikuvio on ovella, sillä tuo pallo päätyy puoleen kenttään. Sitä ei varmasti osannut omat eikä Klassik odottaa. Oi! Aaro Helin vilauttaa, että millaista on olla todella kovan laukauksen ovaava F-liigapelaaja. 13.42 ja nyt Klassik puolustus pääsee palloa kiinni ottamaan. Laaksonen, Forsman levittää, Kurkikangas ampuu ja ylivoimalla paukutetaan 3 maalin päähän. Joo, siinä kouden kuudes osunut Kurkikangalle. Ikinä et voi olla varma, että se laukaus ei lähde. Ennen kaikkea toi Aaro Helinin laukaus oli kyllä silkkaa salibändin runoutta. Ja sieltä tulee heti seuraava. Ei voi mitään. Vahva laukaus tulee tuolta vasemmasta siivestä ja yllättää Laakson maalissa. Oi! Mikä laukaus! Forsman pistää palloa verkkoon. 4.18 pelattu ja Juuso Forsman. Kaunis laukaus raitin miehen pelurilta. Tuononen jälleen kerran pallolla. Tuononen haastaa ja Tuononen tinttaa! Komea yksilösuoritus Bernardi Tuononen numero 3 PC-paidassa laittaa illan 5. maalin kotiin joukkueelle ajassa 7.05. Sitten sääntökirja uudelleen tulkitaan, niin voit käydä tätä keskustelua. Käytäkö keskustelua itseni kanssa hiljaa. Ei sen suuremmin tarvitse muita siihen osallista. Ai, alivoimalla! Numero 10 tässä pelissä vahvasti esiintynyt Heikkilä laittaa palloa verkkoon ja nyt menee. Tuota syöttää Ollikainen haltuun, saa sen jälkeen Ollikainen pelaa nopeasti siihen keskustaan. Atte Kurkikankaalle ja Kurkikangas sivaltaa toisensa tähän iltaan ja PC 6. maali on nähnyt päivän valon edessä 16.01 kolmatta erä. Jotta päästään ykkösellä haastamaan, nyt tekee kovaa työtä Bernardi Tuononen jälleen kerran siellä päädyssä. Laaksonen menettää pallon, sieltä tulee keskelle avaus ja nyt on Heikkilä läpi ja Heikkilä laittaa viimeisen niitin varmasti tähän otteluun. Ja tulee vähän huono syöttö, Forsmanin syöttö sinne Laaksoselle pomppii, siitä ei saada ykkösellä vetoa aikaan. Sen jälkeen Sillanpää tekee kyllä kaikkiensa pelatakseen mahdollisimman vaikeita paikkaa. Sieltä tulee Jens Beijer kylkiliukua maalille, mutta Oskari Heikkilä ei edes häntä huomaa, vaan sijoittaa palloa yläkolmaan. Näin 19.34 ajassa Klassikin 10. maali ja Oskari Heikkilä jälleen kerran maalintekijänä. Viimeiset sekunnit kuluvat tästä ottelusta ja meillä ottelun jälkeen haastatteluun. Tarkoituksena olisi pyytää Viljami Virtasta tuolta Klassikin paidasta. Katsotaan, saammeko hänet sieltä mikin päähän vielä. Hyviä otteita Julius esitti kotijoukkueen PC tässä pelissä. Muutama musta hetki ottelun aikana.
käänsi tämän ottelun selkeästi kokeneemmalle Klassikin joukkueelle. Ja kyllä täytyy ihailla tätä suoritusvarmuutta, mikä Klassikilla on, kun noihin maalipaikkoihin päästään.